hakuinfoon, joka on suunnattu urheilijoille, etenkin meidän yläkoululeirityksen ysiluokkalaisille ja heidän huoltajilleen. Ja minä olen Piltosen Anu, olen aloittanut nyt uutena yläkoulukoordinaattorina tässä maanantaina, eli pikkuhiljaa pääsen hommiin kiinni, mutta leiritys on minulle kyllä hyvin tuttua ennestään. Olen taitoluistelun lajivalmentajana ollut tässä leirityksessä mukana 10 kautta, niin aika nopeasti on kuitenkin päässyt tässä hommiin kiinni. Mutta tänään minulla on täällä vähän apuna sitten eri organisaatioista ihmisiä. Meillä on täällä Sirviön Ari Ounasvaaran urheilulukiolta. Olisitko Ari pystynyt käyttämään hetken kameraa päällä ja huikkasemaan sieltä moikat? Niin joo, kannattaa varmaan tuo mikrofonikin aukaista. Kyllä, morjens kaikille. Sitten meillä on täällä Sari Berimän-Hartikainen Redun ammatillisesta oppilaitoksesta. Hei ja hyvää iltaa kaikille. Ja Susanna Parkkisen-Niemi Lapin urheiluakatemiasta. Hei vain kaikille. Ja edetään siihen malliin, että ensin käydään infot läpi, laitetaan me kamerat kiinni siksi aikaa ja minä jaan täältä vähän matskua, niin voi sitten aina kukainenkin huikkailla, kun saa mennä dioissa eteenpäin. Ja otetaan loppuun vielä aikaa kysymyksille. Toki voi avata mikkiäkin ja huikkasta tässä kesken kaiken, jos tulee jotain, mutta aloitetaan urheilulukion asioilla. Joo, Anu laittaa sieltä menemään sitä poveria ja minä olen tosiaan opinto-ohjaajana siellä urheilulukion puolella, eli tuun varmaan painimaan teidän urheilijoiden kanssa sitten sen lukioajan. Ja nythän tilanne tulee olemaan se, että ensimmäistä kertaa urheilijalla ei tarvitse kokea huonommuutta siitä, että joutuu olemaan pois oppitunneilta tai muita. Eli mehän ollaan räätälöity se homma niin, että tiistai, keskiviikko, torstai meillä pyörii reenit ja ne on sitten semmoiset parin setin niin kuin isompi pompsi siellä mitä on tihkehto. Sitten käydään suihkun kautta lounaalle ja sitten alkaa opiskelu. Eli me ollaan mahdollistettu se, että siellä on ne aamureenit ja hyvässä lykyssä seuran reenit on vielä sitten iltasella. Tämä on vaatinut vuosien hiomisen ja nyt meillä on sitten tämmöinen helmi, mikä mahdollistaa myös sitten siellä vielä eri lajien vaatimukset. Eli onhan jalkapallossa vähän erilainen rytmitys kuin mitä jääkiekossa ja hiihossa, niin me saamme nämä kaikki sujuvasti pyöritettyä siinä Ounasvaaran lukiolla. Ja sitten meillä on vielä kehitetty tätä seurojen kanssa yhteistyötä ja minusta se toimii vallan mainiosti. Et meillä on esimerkiksi saatu, meillähän ei kaikissa lajeissa ole valmennusta, mutta nyt me tehdään yhteistyötä esimerkiksi Lapin Lukon kanssa, niin me ollaan saatu sinne meidän nyrkkeily kanssa matkaan ja toivon, että siitäkin tulisi tämmöinen vähän isompi laji kuin vain yksilölaji. Yksilölajihan se on, mutta useampikin sitten sinne. Ja nyt kun te mietitte sitä, että mihinkä urheilulukioon sitten hakija, niin kyllähän se fakta on, että urheilulukiot on tietyllä tavalla erikoistuneita. Ja sanotaanko näin, että Rovaniemen korkeudella pesäpallo ei ole välttämättä se laji, mihinkä kannattaisi Rovaniemelle jäädä, koska meillä on kuitenkin sitä lunta aika paljon. Ja väittäisin, että pesäpallon valmennusosaaminen on sitten vähän tuolla etelämpänä, esimerkiksi Kuortaneella, ja sinne on rovaniemeläisiä pesäpallon pelaajia menneetkin, mutta heillä on oikeus tulla sitten tänne Rovaniemelle jaksovaihtoon esimerkiksi, niin kuin me ollaan nyt saatukin Kuortaneelta sitten ainakin yksi opiskelija meille takaisin tänne muutamaksi jaksoksi. Ja tämä jaksovaihto tarkoittaa sitä, että jos haluaa käydä jossakin toisessa urheilulukiossa kurkkaamassa, että minkälaista siellä on, tai sitten, että jos vaikka judon puolella omassa sarjassa ei ole riittävästi vastusta, niin sitten voidaan lähteä vaikka Tampereelle ja siitäkin on hyvät kokemukset. Eli me tehdään Suomen tasolla hyvin paljon yhteistyötä urheilulukioiden kanssa ja vetään yhtä köyttä. No se, mikä aiheuttaa sitten aina silloin tällöin minun korvaan kalskahtaa, että jos meitä syytetään tai heitetään herjaa semmoisesta, että meidän toiminta ei ole läpinäkyvää, tai että meille tullaan sivuovesta sisälle, niin ei pidä paikkaansa.
Meillä on tarjolla 30 paikkaa kaiken kaikkiaan urheilulukioon ja niin tulee olemaan ensi vuonnakin. Kaikki lajit tappelee samoista paikoista, ei ole kiintiöitä mihinkään, mutta meillä tosin on kyllä niin, että lajeille, isoille lajeille on oma lajivalmennus, yksilölajeille, esimerkiksi tennis, niin meillä on sellainen yleisvalmennus. Jarmo hoitaa sitten koko tätä sekalaista sakkia ja siellä sitten on ollut aina miekkailusta lähtien. Mutta tosiaan mitä alussa sanoin, niin nyt opiskelijoilla urheilulukiossa on mahdollisuus olla kisamatkoilla ja olla pois koulusta, mutta tähän tullaan nyt sitten siihen, että minä tuun vaatimaan ja se sisäänkirjoitettu ajatus on, että kun ollaan pois, niin sitten ne hommat hoidetaan omalla ajalla. Me ei olla luumulukio edelleenkään ja sen puolesta minä liputan. Jos tulee hankaluuksia sen takia, että ollaan pois, tukea on aina saatavilla. Meillä on tämmöinen pajatoiminta, mihinkä voi sitten mennä kielissä tai matikassa tai reaaliaineissa, ja niitä kannattaa käyttää. Eli tässä tulee aina se opiskelijan oma selkäranka siellä, että jos joku asia pölähtää pöpelikköön, niin siihen täytyy itse pyytää sitten jelppinkiä, niin sitä on kyllä saatavilla. Ja mehän tai minä varsinkin kevennän sitten opiskelijoita opiskeltavaa tavaraa sieltä sitten nakkelen eri jaksoille riippuen lajin vaatimuksista. Se on niin kuin minun tehtävä ja sitten mitä paremmin meillä on suunnitelma sille milloin valmistutaan, niin sen parempia tuloksia me sitten saadaan sekä urheilussa että opiskelussa. Ja sitten vielä semmoinen meidän erikoisuus on, että Ounasvaaran urheilulukiossa ja päivälukiossakin kaikki opiskelijat saavat syksyllä oman lukujärjestyksen valmiina, että meillä ei tarvitse muuta kuin astua ovesta sisään ja alkaa opiskelemaan ja urheilemaan. Kaikki on mietitty aika tavalla tarkkaan. Se ei tarkoita sitä, etteikö siellä muutoksia voisi tehdä. Niitä voidaan tehdä, mutta että ne on aika pieniä, marginaalisia, mitä me siellä tehdään. Ja sitten vielä teille kotiväelle tiedoksi se, että minä en ressaa opiskelijoita tulevien vuosien kurssien miettimisillä tai sen valmistumisajankaan kohan takia vasta kuin nyt. Eli elokuussa on aloitettu, niin nyt me ollaan sitten pähkäilty tuossa tammikuun aikana, että milloin sitä lähdetään täältä tuutista pihalle ja mitä sitä kirjoitetaan. Ja näistä me aletaan sitten räätälöimään sitä tulevaa vuotta. Eli 3. jaksoa saadaan mennä aika pitkälle ennen kuin aletaan sitten hiilostamaan sitä, että milloin täältä lähdetään pois. Eli saahan homma urheilun puolella ja opiskelun puolella mukavasti käyntiin. Sitten pystyy vasta, kun on kokemusta, niin miettimään, että mitä sitä tekisi. Ja sitten vielä tuo, että opiskelijathan on tietenkin hyvin selvillä siitä, että urheilijat saa jättää 8 kurssia pois. Tarkoittaa 16 pistettä. Pieni muistutus kotiväelle, että ei ne ihan tänä päivänä 16 pistettä jätä pois, vaan se on vähän vähemmän, koska meillä kirjoitetaan kuitenkin ne 5 kirjoitettavaa ainetta, niin sieltä lähtee sitten muutamat pois jätettävät, ne käydään joka tapauksessa. Mutta sitten Anu voisit heittää, tuossa oli tosiaan tietoa, että meillä on tuo 800 opiskelijaa, meillä on semmoinen 120 urheilijaa siellä, sitten meillä on vielä pyörii päiväopiskelijat, päivälukiolaiset ja ammattilukiolaiset vielä siinä seassa. Tällä hetkellä täytyy sanoa, että en tiedä mitä kaupunginvaltuusto on päättänyt, missä Ounasvaara on ensi syksynä. Mielenkiinnolla kuulen sen uutisen tuossa. Mutta perussapluunahan meillä jatkuu joka tapauksessa tällä. Ja Anu, nyt voisit laittaa sitten sen seuraavan. Eli 30 paikkaa haussa, valintaperusteet on tuossa, eli siihen vaikuttaa lähinnä se, että minkälaisia tuloksia sieltä on sitten tullut aikaisemmilta vuosilta, ja totta kai tuo koulusuoritukset vaikuttaa siinä eniten. Tuossa näkyy nuo meidän lajit, siellä on painonnoston puolella varsinkin viime aikoina tullut meille mainetta ja kunniaa, ja sitten meillä on tosiaan näitä villejä. Siellä on nyt tenniksestä tullut viimeksi mitalla. Ja sitten vielä tähän niin kuin yleisesti haluan vielä sanoa tuohon urheilulukioon, että eihän mulla kaikki urheilevat lukiolaiset ole urheilulukion puolella. Että mainetta ja kunniaa voi myös kerätä sitten sillä päivälukiolaisena, mutta silloin jää noita huojennuksia pois. Että meillä on esimerkiksi Aino Valolahti
judon Euroopan hopeaan sai lukioaikanaan ja minusta se oli kyllä aika mellevä suoritus. Pistä vaan Anu seuraava. Siinä on niistä aamureeneistä, kilpailuista ynnä muista. Meillä on hyvin tiivistä tuo yhteistyö valmentajien kanssa. Kertajaksoon pidetään aina palaveri, että kuis mennään, onko loukkaantumisia, onko tiedossa isompia leirityksiä tai muita vastaavia. Ja näistä me sitten, ne aina vaikuttaa sitten opiskelijavalintoihin ja tekemisiin ja ennen kaikkea siihen, mitä minä siellä töissä teen. Klikkaa vaan eteenpäin. Eli lajiliittojen pisteistä jo vähän villautinkin teille. Ne tulee niin kuin ylempää, että multa on niihin hukkaan mennä kysyä yhtään mitään. Susannan kanssa on ollut puhetta, että laitetaan nuo lajiliittojen pisteet sinne Lapin Urheiluakatemian sivuille, että ne on sieltä selkeästi löydettävissä, mutta googlettamalla löytyy. Tällä hetkellä enitenhän tuohon vaikuttaa tuo päättötodistuksen keskiarvo. Minimi on se 7,5. Sen jälkeen aletaan keskustelemaan. Jos joulun päättötodistus ei välttämättä olekaan vielä 7,5, kehotan silti osallistumaan noihin pääsykokeisiin. Ja kevään todistus on se, mikä ratkaisee. Valintatesteistä siellä on ne soveltuvuuspisteet, mitkä annetaan sitten. Ja niissä on lajikohtaiset. Eli siellä mitataan justiinkin sitä, valmentaja ottaa omat porukkansa siihen, että arvioidaan sitä, mitkä on lajille tyypillisimpiä vaatimuksia. Ja niistä sitten katsotaan, että kuinka se nyt homma menee. Ja 30 laitetaan paremmuusjärjestykseen ja sitten katsotaan, mikä on tilanne. Ja lajiliittojen pisteet tosiaan on minimissään tuo 2 ja maks on se 5. Laita vaan seuraava. Yhteishaun kautta yläasteen opinto-ohjaajat opastaa tuohon opintopolun käyttöön. Ja meillä on käytössä tämmöinen urheilijatietolomake, mikä pitäisi tulla automaattisesti liitteeksi tuohon opintopoluhakemukseen. Tuo ainevalintakortti on mulle tärkeä. Minä räätälöitte ne lukujärjestykset sen pohjalta. Jos siellä lähinnä kysytään, että pitkä matikka, onko vieraita kieliä, haluaako aloittaa jonkun kielen alusta tai ylimääräisenä, ja sitten se, että mikä on fysiikan tilanne, että haluaako lukea enemmän fysiikkaa vai riittääkö vaan se 1. Ja näiden tietojen pohjalta minä teen sitten ne lukujärjestykset sitten siihen. Valintatesteihin on osallistuttava, koska niistä muuten tulee sitten 0 pistettä ja silloin on karsinut itsensä sieltä pois. Valintatestien päivämäärät ilmaantuu sinne Lapin Urheiluakatemian sivuille lajeittain ja ne on sieltä luettavissa. Ja hommahan etenee niin, että ensin on yhteishaku, sen jälkeen kerätään, että kuinka monta lajiin on tulossa pääsykokeisiin ja pyydetään hakijoille lajiliiton pisteet. Ja sitten ilmaantuu ne päivämäärät, milloin pidetään ne testit ja testit pidetään ja niistä lähtee sitten tieto tuonne opintopolkuun ja sitten meillä ennen juhannusta tumpsahtaa sieltä lopullinen paketti sitten, että mitä siellä on. Lisätietoa löytyy tuosta tosiaan linkistä, liitteestä, mikä tuossa on. Klikkaappa se eteenpäin. Se oli siinä. Ja tässähän nyt on myös sitten tämä toinen linja, mistä minä olen varsinkin aika ylpeä. Tarkoitan sillä sitä, että kaikki urheilijathan eivät meillä välttämättä mahu siihen 30 sakkiin. Me ollaan Lapin Urheiluakatemian sisällä rakennettu tämmöistä toista väylää. Eli jos meillä joku potentiaalinen urheilija jää pihalle, hänellä on mahdollisuus anoa, tai jos hän on päässyt Ounasvaaran päivälukiolaiseksi sitten, hän on oikeus anoa mahdollisuutta osallistua akatemian reeneihin aamulla. Tiistai, keskiviikko, torstai. Sillä on tietyt kriteerit, mitkä siellä on. Tällä hetkellä olisiko mulla 4 päiväopiskelijaa, ketkä käyvät reenaamassa akatemialaisten kanssa, mutta heiltä puuttuu se urheilulukiolaisen titteli. Ja samaan aikaan, kun on tämä toisen asteen haku, he hakee tänä vuonna koulupaikkaa urheilulukiosta suoraan toiselle vuodelle. Eli meillä on se toinen mahdollisuus on vielä siellä olemassa. Ja jos on ollut vaikka sairaana tai tulokset on jäänyt sillä edelliseltä vuodelta ja testeissä vielä vähän huonommiksi kuin mitä niin kuin
tai sanotaan näin päin, että jos edistystä on tapahtunut vuoden aikana niin paljon ja arvelee, että kyllä minä haluaisin katsoa vielä ne kortit, niin suosittelen lämpimästi sinne toiselle vuodelle urheilulukion hakemista, että tämä meillä on mahdollisuus siellä. Ja tämähän on aika monipuolinen tämä meidän juttu, ja valintatesteihin osallistumalla varmistaa sen, että on sitten kisoissa mukana. Multa ei kannata kysyä yhtään mitään niistä niin kuin pääsytesteistä tai sitten väliaikatietoja. Minä saan vasta lopullisen listan sitten syksyllä, kun tuun töihin, ja sitten valituille laitan sinne ne kurssit paikalleen, ja siitä lähtee meidän yhteinen taival. Olisiko tällä hetkellä kysymyksiä? Siellä on joku keskustelun puolella tuolla näyttää olevan. Aha, mekö jatketaan Porokadulla? No, hip hip sille. Sitten me tiedämme, minnekä me syksyllä menen töihin. Mulla ei tämän ihmeempää. Otatko Anu sitten eteenpäin? Hyvä, kiitos Ari ja kivoja uutisia, että Porokadulla jatketaan. Hypätään sitten Sarin mukaan, eli ammatillisen sen puolelta. Joo, eli tervehdys vielä täältä. Olen Sari Bergman ja tuossa Santasport Lapin urheiluopistolla olen opona ja opettajana. Ja sen lisäksi tämä koko Redun kaksoisura-koordinointi. Tai itse sanon, että olen urheilijan kaksoisura-ohjaajana tässä sitten Redussa. Ja lähinnä nyt tietenkin sitten tästä ammatillisesta koulutuksesta. Me tehdään tuon Arskan Puljun kanssa tosi paljon yhteistyötäkin, kun me ollaan tässä fyysisestikin niin lähellä. Et esimerkiksi tuo aamuharjoitteluhan se on mukavan näköistä, kun urheiluopiston urheiluhallissa on urheilulukiolaisia, urheiluamislaisia, korkeakouluopiskelijoita ja puolustusvoimien urheilijoita, niin siellä on semmoinen virkeä ja tekevä meininki. Redu on yksi Suomen urheiluamiksista, eli kun meillä on Suomessa nämä urheilulukiot, niin sitten on tämmöinen titteli kuin urheiluamikset. Mutta tässä nyt sitten Redussa opiskelusta vähän enemmän, laita vaan seuraava. Eli ammatillisessa koulutuksessa siellä on nyt nämä kaksi vaihtoehtoa. Tehdä perustutkinto ja olla urheiluakatemiassa urheilija. Sitten on yhdistelmätutkinto, ja tuossa Arskan esityksessäkin oli tuo termi ammattilukio. Eli nuori tekee ammatillisen perustutkinnon plus lukio-opinnot Ounasvaaran lukiolla, ja sen lisäksi on urheiluakatemian urheilija. Ja mulla on tuossa toi nuoli heti jatko-opintokelpoisuuteen. Haluan korostaa sitä, että ammatillisella perustutkinnolla on yleinen jatko-opintokelpoisuus. Ja taas voi laittaa eteenpäin. No sitten urheilijan opiskelusta Redussa. Urheiluvalmennuksesta opiskelija saa osaamispisteitä, eli perustutkinto on 180 osaamispistettä ja sieltä noin 56 osaamispistettä voi saada kilpailutoiminnalla ja urheiluvalmentautumisella. Jokaiselle urheilijalle tehdään oma urheilijan HOKS, eli tämmöinen henkilökohtainen suunnitelma. Ja nyt kun meillä on tosi paljon eri aloja, niin nyt se vaihtelee tietenkin tosi paljon se toteutus. Ja Redussa on yksi ala, joka valitettavasti ei pysty toteuttamaan tätä urheilijan kaksoisuraa, ja se on lentokoneasennus. Eli niihin tiistai, keskiviikko, torstai aamuihin ei voi lentokoneasennuksesta osallistua, ja mielelläni ajattelen itse niin, että minustakin on kivaa, että ne lentokoneasennuksen opiskelijat on koulussa myöskin niinä aamuina opiskelemassa sitä turvallista
turvallista meidän lennättämistä. Mutta kaikille muille aloille se saadaan räätälöityä. Haasteita on metsäala, koska ne aamut on yleensä metsäalalla sitten, että opiskelijat menee maastoon. Mutta että siellä on sitten kaikille muille aloille kyllä pystytään järjestämään se oma toteutus. Suosituimpia tällä hetkellä on liiketoiminta ja sitten tuossa meillä urheiluopistolla liikunnanohjauksen perustutkinto. Ne vetää tällä hetkellä eniten urheilijoita, mutta urheilijoita on talonrakennuksessa, sähköllä, metsällä, maaraksalla, lähihoitaja, hiuskauneus ja niin poispäin. Ja seuraava. Sitten tämä yleinen jatko-opintokelpoisuus. Eli tietenkin kun tutkinto on valmis, niin voi hakeutua sitten ammattikorkeakouluun esimerkiksi. Mutta tämä väyläopinnot on semmoinen, mitä haluaisin korostaa myöskin urheilijoiden kouluttautumisessa. Esimerkiksi meillä nyt tässä mulla on tämä liikunnanohjauksen perustutkinto mallina, eli opintojen aikana se urheilija tekee väyläopinnot Lapin ammattikorkeakouluun ja sitten kun ammatillinen tutkinto on valmis, niin sitten erillishaulla se nuori voi hakeutua suoraan Lapin ammattikorkeakouluun tutkinto-opiskelijaksi. Ja tuolla lukion puolella täysin sama homma, eikö vaan Arska? Joo, näin se on. Joo. Niin musta tämä on semmoinen, mitä sen urheilijan kannattaa ehdottomasti miettiä, jos se päätyy meidän taloon opiskelemaan. Hyvä, sitten taas eteenpäin. Ja siitä on tämä tiistai, keskiviikko, torstai aamut, niin kuin sanoin, yhdessä tuolla koko urheiluhalli ja maasto on täynnä näitä kaikkien oppilaitosten urheilijoita. Lajiryhmittäin, niin kuin oli tuossa Arskan esityksessä. Siellä yleisvalmennusryhmässä sitten on tosiaan niitä vähän yksilölajeja. Tuonne Reduun tuli uusimpana nyt viime syksynä pöytätennis. Ja sittenhän meillä on semmoinen mukava laji ollut kuin tankotanssi, jossa meidän urheilija on menestystä saanut tuolla maailman MM-kisoissa asti. Ja sitten nuo tukipalvelut, joista varmaan Parkkisenniemen Susanna kertoo tuossa kohta enemmän. Ja sitten tämä valinta nyt sitten vähän poikkeaa tuosta urheilulukiosta. Eli hakeutuminen on täysin samalla, valintakokeet on täysin samat sinne lajeihin, kuten urlussakin. Mutta se haku menee niin, että ensin pitää saada opiskelupaikka siihen ammatilliseen tutkintoon. Ja kun sen paikan on saanut, niin sen jälkeen, jos on myöskin näissä urheiluakatemian valintakokeissa menestynyt ja saanut sieltä riittävästi pisteitä, niin sen jälkeen alkaa urheilijan kaksoisuraopinnot. Mutta jos ei se paikka sinne ammatilliseen tutkintoon aukea, vaikka olisi menestynyt siellä akatemian pääsykokeissa, niin valitettavasti silloin se tarkoittaa sitä, että Redussa ne opinnot ei ala, eikä urheiluopistolla. Ja vielä siellä on yksi dia. Ja se on se opintopolku, jonka ne yläkoulujen opot hyvin ohjaa. Mutta amiksen haku nyt sillä tavalla, että sieltä valitaan se mieluinen ala. Ja siellä on sitten se täppä, että olen kiinnostunut urheilijoiden ammatillisesta koulutuksesta. Ja kun sen täpän aukaisee, niin sieltä tulee ne urheilijan lisäkysymykset. Ja nyt olisi semmoinen ehkä vinkki, että siellä perheissä kannattaa vaikka jo valmiiksi miettiä, mitkä on ne 3 viimeisen vuoden ne urheilusaavutukset ja valmentajan nimet ja yhteystiedot, koska niitä kysytään siinä lomakkeella. Ja niin kuin Arskakin sanoi, niihin ei voi tulla valituksi, jos ei niihin ole vastattu. Mutta sitä ei tarvitse erikseen sitä lomaketta mihinkään toimitella, kun se sitten sieltä opintopolusta suoraan menee. Ja nyt sitten, jos hakee nuori sekä urheilulukioon
että urheiluamikseen, kumpi järjestys onkaan, niin pitää muistaa tehdä sitten se oma hakemus. Joo, mulla on siellä sitten vielä viimeinen dia, ja tässä vaiheessahan tietenkään haluan mainita, että tuonne Milano Cortinan olympialaisissa siellä on nyt 2 Redusta jo valmistunutta opiskelijaa. Kumparelaskussa on Vierelän Severi ja mäkihypyssä on juuri nyt viime syksynä valmistunut meiltä niin Jenny Rautionaho. Hyvin ylpeinä seuraamme nyt meidän entisten opiskelijoiden menestystä ja tekemistä siellä olympialaisissa. Vielä sitten semmoinen tähän loppuun, että urheilijoille kun tehdään se oma hoksi, niin Lapin urheiluopistolla meillä on urheilijoille nimeltään tämmöinen iskun paikka, johon me kerätään aina urheilijat tekemään opintoja, jos siellä on jotakin jäänyt tekemättä tai tarvii tukea. Ja Redun puolella sitten siellä eri toimipisteissä on juuri eri nimillä aina tämmöinen paja, johon voi mennä kaikki opiskelijat tekemään sit niitä ohjatusti niitä tehtäviä ja opintoja. Tämmöinen, eli Redu urheiluamis. Kiitos. Kiitos Sari. Onko Sarille kysymyksiä tässä vaiheessa? Jos ei, niin edetään vielä Lapin urheiluakatemian pariin. Susanna saa meille kertoa ja sitten lopuksikin voi vielä kysellä, jos tulee mieleen jotain. Tosiaan hei vaan kaikille ja katsotaan, kun tuosta lähtee toi diasarja. Eli urheiluakatemia on nyt se toinen osapuoli tässä kaksoisura-taipaleella, kun tässä molemmat oppilaitokset esittäytyy, eli urheilulukio ja sitten ammatillinen puoli, niin me olemme se toinen vastakappale, tai tässä tapauksessa yhteistyökumppani, ei mikään vastaan oleva. Ja me autamme urheilijaa sitten tällä valmentautumisen puolella, mutta pidämme yhtä lailla sitten huolta siitä, että sekä urheilu että opiskelu sujuvat. Eli kuten Arska tuossa viittasi, niin meillä on jaksoittain palaverit opettajien kanssa niin ammatillisella puolella kuin urheilulukion puolella, jossa me katsomme tilanteen sitten, että kuinka ne on opinnot edenneet ja onko siellä valmentautumisen ja harjoittelun puolella kaikki hyvin. Eli tämä on tämä Lapin urheiluakatemia, Suomen pohjoisin urheiluakatemia, ja voin sanoa, että aika laadukas sellainen. Me olemme noin tämmöinen keskisuuri toimija Suomessa, mutta meillä on laadukasta hyvää toimintaa. Ja kun tuossa viitattiin tuohon tuleviin olympiakisoihin, niin meillä on akatemiasta 8 urheilijaa nyt sitten siellä olympialaisissa ja pidetään heille peukkuja kovasti. Mutta urheiluakatemian tehtävä on ensisijaisesti auttaa tosiaan urheilijaa saavuttamaan se oma potentiaalinsa siellä urheilussa. Ja jos jollakin on, tietenkin tavoitteena on jo se kansainvälinen ura monella, mutta että kuka sen sitten saavuttaa on eri asia, mutta me autamme siinä ja koitamme saada jokaisen löytämään sen oman maksiminsa, mihin pääsee urheiluurallakin. Voit vaihtaa diaan. Tässä näkyy nyt tämä urheilijan kaksoisura, miten tämä menee. Eli aluksi puhutaan urheilijan kehittymisestä ja tämmöistä kasvamisesta urheilijaksi. Ja nyt siellä, jotka on 9-luokalla, niin on ollut todennäköisesti yläkoululiirityksessä suurin osa mukana. Ja voi olla myös urheiluyläkouluja ja liikuntapainotteisia kouluja ja liikuntalähikouluja, jos tulee muulta paikkakunnalta kuin täältä Rovaniemeltä. Ja siitä onkin nyt tämä siirtymä, mistä juuri tässä on käyty läpi näitä toisen asteen opintoja, eli urheiluoppilaitoksia ja muita toisen asteen oppilaitoksia. Ja jossain vaiheessa tulee sitten nuo puolustusvoimat mukaan, kun tulee kutsunnat ja sinne on mahdollisuus hakeutua opiskelijana. Ja meillä on täällä Rovaniemellä jääkäriprikaati, josta tulee urheilijoita meille. Nyt tammikuussa, eli ihan tässä muutama viikko sitten valittiin uudet. Ja sieltä on noin 10 urheilijaa Lapin urheiluakatemiassa. Ja he pääsevät myös näihin aamuharjoituksiin silloin, kun siellä armeijassa ei ole mitään sotaharjoituksia tai vastaavia tämmöisiä menossa.
Ja kun toiselta asteelta ponnistellaan eteenpäin, niin on tietenkin se huippuvaihe, jos siinä urheiluuralla etenee kuten haluaisi useimmat. Ja urheilu voi olla joskus jopa ammatti. Tämä on tietysti hyvin urheilulajikohtaista. Jossakin jääkiekossa ja jalkapallossa ehkä on niin helpoin mieltää, että siitä urheilemisesta saa ihan palkkaa niin Suomessa kuin ulkomailla. Sitten kun puhutaan yksilölajeista, niin siellä se on vähän takkuisempi tie elättää itsensä sillä urheilulla, mutta ei ole mahdotonta sekään. Ja tosiaankin tuo urheilu- ja opiskelun yhdistäminen ja sitten jos myöhemmin on työelämässä, niin siinäkin on mahdollista yhdistää urheilu ja akatemia auttaa siinä. Ja sitten siellä ihan viimeisessä vaiheessa, kun huippu-urheiluura tai yleensä urheiluura on päättymässä, niin akatemia auttaa myös tässä urasiirtymässä. Eli kun urheiluura päättyy, niin se ei ole kovin helppo paikka useinkaan, niin siinä olemme sitten apuna ja etsimässä sitä, että onko siellä opintoja vai meneekö työelämään vai mitä lähtee tekemään sitten, kun oma urheiluura on ohi. Voi vaihtaa. Ja meillä on visiona tuottaa laadultaan sellaista kokonaisvaltaista valmennusta yksilölle, joka mahdollistaa tavoitella sitä kansainvälistä huippu-urheiluuraa. Ja ennen kaikkea myös sitten tukea sitä opiskelumahdollisuutta, ettei tarvitse ajatella, että on vain urheilija. Meillä on muutamia lajeja, joissa aika usein voi käydä niin, että se urheiluura jää tauolle tai vastaavaa. Esimerkiksi ajattelen vaikkapa maastohiihtoa, jossa mennään ihan huippu-urheiluvaiheessa ja kun on kyse talvilajista, niin siellä talvella on vähän vaikea ehkä löytää sitten aikaa sille opiskelulle. Mutta on myös hyviä esimerkkejä, että ne opinnot silti hoituu, vaikka urheilee ja menee tuolla maailmalla leireillä ja kilpailee paljon. Voi vaihtaa. Tässä on vielä vähän sitä toimintafilosofiaa ja kaksoisura kun on siellä ja se kasva urheilijaksi vaihe, niin siellä tietysti kuuluu urheilijan elämään ravinto ja elämänhallinta, mitä tulee yläkoululeirityksessä tosi hyvin, että jotka on nyt siinä olleet, niin varmasti tietävätkin, mistä tässä on kyse. Ja meillä on ryhmäharjoittelua tuolla akatemia-aamuissa, vaikka on yksilölaji, niin monessakin lajissa harjoittelu tapahtuu yhdessä. Ja jos on henkilökohtainen valmentaja, niin hänet huomioidaan ja niitä ohjelmia voi sitten noudattaa, mutta sieltä voi myös sitä akatemiaohjelmasta saada hyvin erilaisia osia siihen omankin ohjelmaan yhdessä sen oman valmentajan kanssa mietittynä. Ja tietysti joukkuelajeissa mennään usein joukkueena, mutta akatemia yhä enemmän todennäköisesti tulee profiloitumaan siihen, että nämä akatemia-aamut ovat myös joukkueurheilussa yksilön kehittymiseen suunnattua aikaa. Eli koetetaan kehittää yksilön erilaisia ominaisuuksia, jotta hän sitten joukkuetta täydentää vielä paremmin ja antaa yhteisen panoksen sinne. Niin tämä voi olla tämmöinen suuntaus, mutta se selviää sitten syksyllä vähän tarkemmin. Voi vaihtaa. Ja tässä vielä kertaalleen miten tämä menee, mutta ehkä ennemminkin tästä ajattelisin näin, että muistaa tuon korkea-asteen, että siellä tosiaan, niin kuin Sari viittasikin tuohon, niin siellä on ne jatko-opintomahdollisuudet olemassa, eli Lapin ammattikorkeakoulu ja Lapin yliopisto. Ja molemmat on auditoitu tässä ihan viime vuosien aikana huippu-urheilumyönteisiksi korkeakouluiksi, eli sielläkin otetaan huomioon siinä henkilökohtaisessa opetussuunnitelmassa tämä urheileminen ja näitä aamuharjoituksia. Voi vaihtaa. Toimintaympäristönä urheiluakatemia on meillä aika hyvällä mallilla ja tietenkin nämä lumilajit on siinä tämmöisenä lippulaivana. Eli löytyy ensilumellatua ja on mäkihyppymäkeä ja laskettelurinteitä, alppihiihtoon, freestyle, lumilautailuun, ampumahiihtoon löytyy olosuhteet ja nyt on sitten ensi kesälle lupeissa viimeinkin se rullahiihtorata. Ja jääurheiluun meillä on hyvä Lappi-areena tuossa, jossa on kisahalli ja 2 harjoitushallia. Tahtoo tilat vähän loppua, kun siellä on myös jääkiekon lisäksi taitoluisteluakin ja jääkiekossa on monta joukkuetta eri ikäluokissa ja vielä naisten jääkiekko, niin nuokaan hallit ei tahdo oikein riittää. Jalkapalloon on ulkokenttä ja halli ja sittenkin juoksu, maastopyöräily ja vaellusreitit ovat aivan erinomaisia Aunasvaaralla ja suunnistajille täältä löytyy hyvät harjoitusmaastot. Tietenkin lumi on vähän esteenä tuossa talvella, mutta meiltä on tullut huippusuunnistajia. Ojanahon Olli ja nyt tällä hetkellä Eeva-Liina menee tuolla maailman kärkijoukoissa ja
hyvää tulosta ovat tehneet. Voi vaihtaa. Tässä näkyy nyt Urheiluakatemian henkilöstö tänä talvena. Tähän tietysti tulee luonnollisesti pieniä muutoksia sitten syksyllä, kun aloitetaan uusi kausi, mutta minä toimin tosiaan tämmöisenä urheiluoppilaitoskoordinaattorina, eli hoidan juuri tätä kaksoisuraa pääasiallisesti, huolehdin niistä opinnoista urheilijoiden kohdalla yhdessä Sarin ja Arin kanssa. Sitten Joona Vasana toimii valmennuksen ja asiantuntijatoiminnan koordinaattorina, eli hän huolehtii sitten sitä valmennuksesta vielä enemmän, mutta teemme ihan yhteisesti tätä aika pitkälti myös. Tuosta näitte itse katsoa sen oman lajin ja kuka siellä on valmentajana. Jääkiekosta tiedetään jo, että vähän pyörähtää nuo valmentajat siellä eri ikäluokille, että eivät pysy noissa nyt, mutta varmasti jääkiekkoilijat ovatkin tästä ihan tietoisia jo. Se on ollut julkinen asia jo hetken aikaa. Sitten tämä asiantuntijatoiminta, joka on siinä oikealla puolella, niin siellä on ravitsemusasiantuntijana Jutta Alanne ja hänen palvelujaan on mahdollista käyttää, kun on Urheiluakatemian urheilija. Eli jos haluaa tarkistuttaa omaa ravitsemustaan, että syökö oikein, syökö riittävästi ja tämän tyyppisiä asioita, niin niitä on sen oman lajivalmentajan kautta mahdollisuus ottaa yhteyttä Jutta Alanteeseen ja sitten voidaan sopia tietyistä käynneistä ja tarkistuksista. Ja fysiikkavalmennusta, eli siellä voi olla voimaharjoittelua ja nopeutta ja muuta tämmöisiin erilaisiin lajeihin, niin Veli-Matti Pätsi huolehtii siitä pitkälti. Ja sitten meillä on Jarmo Dementjev myös sillä puolella. Ja Jarmo on nyt sitten myös tällainen lajivalmentaja, että jos on oma laji sellainen, että siihen ei löydy tätä omaa lajivalmennusta, esimerkiksi vaikka se pöytätennis tai vastaava, niin Jarmolla on nämä lajit, joille ei löydy sitä omaa. Ja hän on kyllä tehnyt erinomaista työtä ja hänellä on paljon tietotaitoa ja hän on myös fysioterapeutti ammatiltaan, niin häneltä kyllä saa apuja sitten siihen. Ja hän tekee yhteistyötä toki lajin valmentajan kanssa sitten, joka siinä lajissa on seuravalmentajana tai vastaavana. Fysiikkavalmennusta löytyy jääkiekosta ja lentopallosta ja siellä on omat henkilöt siihen. Ja näissä akatemia-aamuissa tiistai, keski- ja torstai meillä on fysioterapeutteja 1 tai 2 paikalla kello 8-10 ja näille voi urheilija hakeutua vastaanotolle tai heidän siihen läheisyyteen. Ja siellä tehdään tämmöistä, voisiko sanoa, konsultaatiota, eli tsekataan se tilanne, jos on kiristystä takariidessä, polvikipua tai vastaavaa, niin fysioterapeutti tekee nopean pienen tutkimuksen ja arvioinnin, että mihin seuraavaksi. Eli suositetaanko, että hakeudu fysioterapeutin vastaanotolle, hakeudu lääkärin vastaanotolle, että nyt on sellaisesta vaivasta kyse. Nyt olisi hyvä ehkä hakeutua lääkärille, jotta saisi magneettikuvan lähetteen. Niin tämä ei ole sellainen, että siellä hoidetaan, mutta sieltä saa apua eteenpäin ja ennen kaikkea sen, että mikä tilanne on, mitä pitäisi tehdä. Ja lääkäri Tuomas Mäkinen on tiistai-aamuisin kello 8-9 ja sama juttu, että hänen vastaanotolleen voi tulla siihen urheiluhalliin. Ja sieltä saa tietää sen, että mitä hän antaa suositukseksi. Hakeudutaanko lääkärin vastaanotolle ihan oikeasti. Tai jos hän suosittaa, että tästä olisi hyvä ottaa magneettikuvaus, niin hän kertoo sen reitin, millä pääsee sitten sille lääkärille, joka kirjoittaa sen lähetteen sinne. Hän ei kirjoita reseptejä, eli ei mitään lääkkeitä eikä vastaavaa, mutta häneltä saa sen lääketieteellisen mielipiteen, että mistä on kyse ja mitä pitäisi tehdä. Psyykkinen valmennus on Ira-Erika Kopakalla tällä hetkellä. Ja tätä voi urheilija käyttää silloin, kun esimerkiksi potee vaikka vähän liian kovaa kilpailujännitystä, eli kilpailutulokset ja suoritukset menee vähän alakanttiin ja sen tunnistaa, että se johtuu vaikka jännittämisestä. Tai se voi olla keskittymiseen liittyviä asioita, että kokee, että ei ihan huomio pysy siinä, missä haluaisi ja vastaavaa. Tämä ei ole sellaista, että tässä hoidetaan esimerkiksi mielenterveyden asioita tai sairauksia, eikä ole terapeutin vastaanottoa, ei mitään tällaista. Tämä liittyy urheilemiseen ja urheilussa ilmeneviin niihin asioihin, jotka jollakin tavalla vaikuttaa todennäköisesti hieman negatiivisesti siihen omaan urheilusuoritukseen. Niin sieltä voi saada apua siihen. Lisäksi meillä on testaustoimintaa. Riikka Kivistä on meidän testauspäällikkö ja hänellä apuna Terhi Pernu, joka onkin tuolla urheilulukion puolella opettajana, liikunnanopettajana. Ja Riikan kautta sitten testejä tehdään lajivalmentajan ohjeistaman.
voi vaihtaa. Sitten kun tämä akatemiakortin saa, jos on tullut hyväksytyksi akatemiaan, niin se on voimassa 1. elokuuta ja seuraavan vuoden heinäkuun loppu. Eli koko vuoden, ja sen hinta on tällä hetkellä 300 €. Ja se sisältää urheiluhallin voimapajan, mikä on siellä telinen voimistelupäädyn alaosassa alhaalla tai alla. Ja sitten kylpylän käyttö vapailla vuoroilla, ja nämä tarkoittaa yleisövuoroja, eli silloin kun on muillekin kylpylä auki, niin niinä aikoina voi urheilijat käydä siellä uimassa tai kylmäkuuma-altaissa palautumista edistämässä tai vastaavaa. Joitakin testejä sisältää tämä akatemiakortti, mutta lajiryhmävalmentaja sitten kyllä kertoo siitä, että mitkä on heidän suunnitelmissaan testeiksi. Ja niin kuin kerroin äsken, tuo fysioterapeutin vastaanotto sisältyy tähän, ja nämä ravitsemus ja psyykkinen valmennus myös. Sitten jos on ihan huippuvaiheen urheilija, eli ihan kansainvälisellä tasolla menee omassa ikäluokassaan, niin on mahdollisuus saada yksilöllistä fysiikkavalmennusta, ja myös lajivalmennusta sitten katsotaan ihan räätälöidysti. Ja voi vaihtaa. Tässä oli tämä, ja sitten tietenkin nuo pisteistä vielä, mistä Ari tosi hyvin tuossa kertoi urheilulukion puolelta, ja Sarikin viittasi niihin ammatillisella, niin vielä selvennän sitä, että kun tulee ne lajiliittopisteet, siellä on maksimi 5 pistettä. Niin, Suomessa on valtakunnallisesti määrätty ne lajivalmentajat tai ne laji-ihmiset sieltä liitosta, ketkä antaa nämä pisteet. Eli ne tulee kaikille Suomessa urheiluakatemian hakeutuville, niin sama henkilö pisteyttää kaikki Suomessa, vaikkapa maastohiihdosta tai jääkiekosta tai jalkapallosta. Ja meillä ei ole minkäänlaista mahdollisuutta vaikuttaa näihin lajipisteisiin, mitkä tulee liitolta. Ja jos sanon näin tasoa noin keskimäärin karkeasti, niin siihen 3 pisteeseen vaaditaan jo nuorten maajoukkuetaso. Että se on aika korkea taso, ja jos mietittiin tuossa äsken, että meillä on rajana se 2.0, niin kyllä siellä urheilussa on täytynyt menestyä ihan kohtuullisen hyvin. Mutta kenenkään ei tarvitse jättää todellakaan hakematta, jos ei oikein tiedä, että millä tasolla se menee siellä lajiliittopisteissä, vaan ehdottomasti paperit sisään ja katsotaan sitten yhdessä, että miltä se näyttää. Ja nämä koulupisteet, jotka on ne valintakoetestit, niin ne muodostuu useimmiten fysiikkatesteistä, mitkä siinä lajissa on. Lajivalmentaja on miettinyt ne, eli ne ei ole samat kaikille lajeille. Ja sitten on erityisesti vielä omat lajitestit ja 3. yleensä haastattelu. Ja näistä tulee sitten maksimissaan se 5 pistettä. Ja kun yhdistetään ne lajiliittopisteet ja nämä niin sanotut koulupisteet, niin se maksimi on 10 pistettä. Ja päästötodistus sitten 9-luokan keskiarvo sieltä kevään todistuksesta tulee tuohon vielä lisää. Ja siitä se muodostuu se pistemäärä, millä sitten mennään. Ja ammatillisella puolella on sitten lajiliittopisteet ja nämä koulupisteet, eli ne valintakokeet. Siellä ei ole todistusta. Tässä ehkä näin. Jos on kysyttävää tästä, niin ehdottomasti vastailen mielelläni täältä. Kiitos Susannalle. Nyt vielä voi rohkeasti heitellä kysymyksiä, jos tulee jotain mieleen, tai voi myös sähköpostitse lähestyä tai soitella vaikka mulle, niin minä voin sitten välittää kysymyksiä eteenpäin oikeille henkilöille, jos sen osaa vastailla. Mä voin ehkä lisätä tuohon, että ne valintakokeet ja ne päivämäärät, milloin ne on, niin todennäköisesti jo ensi viikon aikana saadaan ne tuonne Urheiluakatemian nettisivuille. Eli sieltä voi käydä katsomassa sitten, että milloin ne ovat. Yes. Jos ei tule kysymyksiä, niin me kiitetään kovasti, että tulitte kuulolle ja toivottavasti saitte infoa ja vastauksia omiin kysymyksiinne. Ei kun vaan sitten hakemaan kouluihin.